Nordnet on Suomen suosituin sijoituspalvelu ja käydään tällä videolla lävitse tarkemmin Nordnetin palvelua sekä mun omia kokemuksia tämän palvelun käytöstä. Tervetuloa uuden videon pariin. Mun nimi on Lari Heinonen ja kanava, jota seuraat, on Mihin sitä säästäis. Käydään tosiaan tällä videolla lävitse Nordnetia ja haluaisit se sitten sijoittaa osakkeisiin, rahastoihin tai esimerkiksi raaka-aineisiin, niin Nordnetissä näihin sijoittaminen on tehty helpoksi. Mulla itselläni on tässä kohtaa Nordnetista kokemuksia jo vuodesta 2018 lähtien ja käydään tällä videolla lävitse kattavasti tätä palvelua, siellä sijoittamista ja muun muassa millaiseen sijoittamiseen mä itse käytän Nordnetia. Ja jos sua kiinnostaisi avata tili Nordnetin palveluun, niin tuolta descriptionista löytyy mainoslinkki, jota käyttämällä sä tuet Mihin sitä säästäis -kanavaa. Ja käydään tähän alkuun lävitse hieman perustietoa Nordnetista. Ja monelle suomalaiselle Nordnet on jo varmasti tuttu palvelu. Onhan palvelu jo vuonna 1996 Ruotsissa perustettu sijoituspalvelu, joka on luonut jalansijaa koko Pohjolassa. Nordnetin mukaan käyttäjiä tällä palvelulla on nyt jo yli 2 miljoonaa, joista peräti 600 000 on Suomessa. Suomessa Nordnetillä on myös oma konttori ja palvelu on käytettävissä suomen sekä ruotsin kielillä. Ja tämän lisäksi kaikki arvo-osuustileillä, osakesäästötileillä ja talletustilillä säilytettävät rahat on myös talletussuojan alla, josta enimmäiskorvaus on 100 000 euroa. Nordnet myös listautui Tukholman pörssiin vuonna 2020 ja sen osakkeen lyhenne on SAVE. Ja tämä osake on viimeisen 4 vuoden aikana noussut jo yli 100%, jonka lisäksi yhtiön tulos on myös kehittynyt samana aikana hyvin. Itselläkin on Nordnetistä paljon positiivisia kokemuksia nyt jo yli 6 vuoden ajalta, ja tästä on tullut myös mun NS-pääsijoituspalvelu indeksirahastoihin ja suomalaisiin osakkeisiin sijoittaessa. Mä oon myös vuosien varrella tehnyt paljon yhteistyötä Nordnetin kanssa, ja yhteistyöt on aina sujuneet ilman ongelmia. Tässä vuosien varrella Nordnet on kehittynyt paljon, mutta alusta asti se on kuitenkin tarjonnut kattavasti erilaisia sijoituskohteita. Suomessa Nordnet sai alkuun suosiota etenkin pienikuluisten tai jopa kuluttomien indeksirahastojen kautta, mutta näiden lisäksi Nordnetissa on kuitenkin helppo sijoittaa myös osakkeisiin, ETF-rahastoihin tai esimerkiksi raaka-aineisiin. Tarjolla on peräti 8 eri pörssin sijoituskohteita, jotka pitää sisällään muun muassa Pohjolan pörssit, Saksan ja tietenkin suosituimman eli Yhdysvallat. Nordnetista sä löydät siis erittäin todennäköisesti sua kiinnostavia sijoituskohteita, oli se sitten pörssilistattu tuote, indeksirahasto tai vaikka aktiivisesti hoidettu rahasto. Tämän lisäksi Nordnet tarjoaa sijoittajille myös monenlaisia sijoitustilejä, nimittäin normaalin arvo-osuustilin lisäksi voi avata myös pelkästään osakesijoittamiseen tarkoitetun osakesäästötilin, siellä voi kerryttää pientä korkoa niin sanotulla talletustilillä sekä avata myös viime vuonna markkinoille tulleen sijoitusvakuutuksen, mutta keskustellaan näistä tileistä hieman lisää myöhemmin tällä videolla. Tämän lisäksi tarjolla on myös NS-aktiivisemmille sijoittajille tai treidaajille niin kutsuttuja Nordnet Markets-tuotteita, mutta niitä ei käydä sen enempää läpi tällä videolla, koska tämän on tarkoitus olla aloittelijoille suunnattu opas tästä palvelusta. Mutta sitten jos kiinnostaisi lähteä avaamaan tili Nordnetin palveluun, niin tilin avaaminen on tosi nopeaa ja rekisteröitymisprosessin voi aloittaa klikkaamalla tuolta descriptionista löytyvää mainoslinkkiä, ja niin kuin sanottu, niin käyttämällä sitä mainoslinkkiä sä tuet Mihin sitä säästäis -kanavaa. Rekisteröityminen on todella nopea ja simppeli prosessi, jossa täytetään perustiedot, arvioidut sijoitussummat ja rahojen alkuperän ja muutamia muita lisätietoja, ja tämän jälkeen tunnistautuminen tapahtuu sit verkkopankkitunnusten avulla. Ja rekisteröitymisvaiheessa sä voit myös valita, että mitä tilejä sä avaat, mutta sä voit koska tahansa tämän jälkeenkin avata esimerkiksi uuden arvo-osuustilin tai ensimmäisen osakesäästötilin. Ja sit kun tili on saatu avattua, niin rahan siirto onnistuu helposti reaaliaikaisella pankkisiirrolla verkkopankkitunnusten avulla. Sun pitää vaan klikata tuosta sovelluksen etusivulta yläreunasta tilisiirrot-painiketta ja sen jälkeen valitset talletukset välilehden takaa sulle sopivimman vaihtoehdon. Ja niin kuin mä mainitsin, niin Nordnetissa voi avata useita erilaisia tilejä ja käydään nyt nopeasti lävitse näistä tärkeimmät infot. Kaikki näistä tileistä on ilmaisia avata, mutta sijoitusvakuutuksesta peritään vuosittaista hallinnointipalkkiota. Arvo-osuustili on yleinen sijoitustili, jossa voi sijoittaa mihin tahansa Nordnetissa löytyvään sijoituskohteeseen. Ja tämä on siis tili, missä voi omistaa rahastoja, osakkeita tai vaikka raaka-aineisiin sijoittavia tracker-tuotteita. Ja arvo-osuustilillä tehdyistä myynneistä ja osingoista verot realisoituu maksettavaksi heti. Ja arvo-osuustili on hyvä valinta siinä kohtaa, jos sijoittaa pääasiassa rahastoihin. Osakesäästötili on sitten taas suhteellisen uusi sijoitustili Suomessa, jonka sisällä voi käydä osakekauppaa ilman välittömiä veroseuraamuksia. Nimittäin veroja osakesäästötilin voitoista maksetaan vasta siinä kohtaa, kun nostaa tuolta tililtä rahaa ulos. Ja osakesäästötilille voi tallettaa maksimissaan 100 000 euroa, ja osakesäästötilejä voi olla vain yksi henkilöä kohden. Osakesäästötili
Osakesäästötili on siinä kohtaa hyvä valinta, jos sijoittaa pääasiassa osakkeisiin ja aikoo tehdä aktiivisemmin kauppaa, ja osakesäästötiliin voi tutustua tarkemmin videolta, jonka mä linkkaan tonne descriptioniin. Ja sitten kolmantena nostetaan esiin sijoitusvakuutus, joka on Nordnetin uusin NS-sijoitustili, jossa yhdistetään perinteinen henkivakuutus ja verotehokas sijoittaminen. Sijoitusvakuutuksen sisällä voi nimittäin käydä kauppaa ilman välittömiä veroseuraamuksia, kuten osakesäästötilillä, mutta tuo sisällä sä voit kuitenkin käydä kauppaa myös rahastoilla. Eli sijoitusvakuutuksen kohdalla sä voit tehdä muutakin kuin suoraa osakesijoittamista. Nordnetin sijoitusvakuutuksen sisällä on kyllä rajoituksia erilaisissa sijoituskohteissa, mutta sijoitusvakuutuksessa voi kuitenkin sijoittaa lähes kaikkiin Nordnet-palvelun rahastoihin sekä isoon osaan osakkeista ja ETF-rahastoista. Ja tästä sijoitusvakuutuksesta peritään vuosittaista kulua, ja sijoitusvakuutukseen voi tutustua lisää videolta, jonka mä linkkaan myös tonne descriptioniin. Sitten tämän lisäksi Nordnet tarjoaa myös talletustiliä, joka on niin sanotusti säästötili, jossa voi saada käteisille hieman vuosikorkoa vaan säilyttämällä niitä tuolla tilillä. Talletustilin korot voi muuttua nopeallakin aikataululla ja kannattaa aina tarkistaa tämänhetkiset korot sieltä Nordnetin sivuilta. Ja talletustilillä rahat on myös saman 100 000 euron talletussuojan alla. Mutta sitten kun ne sopivat sijoitustilit juuri sulle on avattu, oli ne sitten pelkkä arvo-osuustili tai oli siellä myös osakesäästötili tai sijoitusvakuutus, niin sijoittaminen Nordnetissä on tehty todella yksinkertaiseksi. Sä voit tuolla sovelluksessa etsiä sijoituskohteita hakupainikkeen avulla ja ostaa esimerkiksi indeksirahastoja tai osakkeita muutamassa minuutissa. Tässä nähdään esimerkiksi indeksirahasto Suomen ostolomake, jossa voi valita ostosumman, mikä on minimissään 15 euroa, ja tässä nähdään myös ostosta perittävät kulut, joka on ei-pörssilistattujen rahastojen kohdalla 0 euroa. Ostamisen jälkeen ostotoimeksianto menee lävitse muutamassa pankkipäivässä, joten älä siinä kohtaa ihmettele, jos sitä rahastoa ei heti näy siellä sun salkussa. Ja osakkeiden osto käy ihan samalla tavalla, mutta tässä valitaan eurosumman sijaan osakkeiden määrä, koska Nordnetissa ei ole mahdollista ostaa osakkeiden osia, vaan täytyy aina ostaa vähintään yksi kokonainen osake. Tämän lisäksi osakkeiden kaupankäynti on tietty mahdollista vaan pörssin ollessa auki, joka esimerkiksi Helsingin pörssin osakkeiden kohdalla tarkoittaa arkipäiviä 10–18.30 välillä. Mutta jos sä teet ostotoimeksiannon pörssin ollessa kiinni, niin se lähetetään kuitenkin pörssiin sen auetessa. Eli hyvin voi tehdä vaikka Jenkkipörssiin ostotoimeksiannon ihan aamupäivällä Suomen aikaan, vaikka Jenkeissä pörssi ei vielä olisi auki. Sitten tuossa ostolomakkeella voi myös valita, että mihin salkkuun ostaa ne sijoitukset, koska jos sulla on esimerkiksi arvo-osuustilin lisäksi myös osakesäästötili tai sijoitusvakuutus avattuna, niin sä voit ostaa niitä osakkeita tai rahastoja aina itse valitsemallasi tilillä. Ja myyminen tapahtuu tietty ihan täysin samalla tavalla, mutta tällä kertaa valitset vaan sen myyntipainikkeen sen sun omistaman sijoituskohteen sivulla. Ja tämän lisäksi Nordnetissa on myös mahdollisuus aloittaa kuukausisäästäminen helposti rahastoihin tai ETF-rahastoihin, ja jos sä haluat aloittaa kuukausisijoittamisen, niin näin sä saat helposti pidettyä huolen siitä, että sä kasvatat sun sijoitussalkkua säännöllisesti ja hyödyt niin kutsutusta korkoa korolle ilmiöstä. ETF-rahastojen kohdalla sä myös säästät ostokuluissa, jos sä teet ostot osana tuommoista kuukausisäästösopimusta, ja tämmöisen kuukausisäästämisen sä voit aloittaa helposti sovelluksen etusivulta. Mutta sitten tietysti monia varmasti kiinnostaa, että millaisia kuluja tämmöisen palvelun käyttämisestä peritään. Ja hyvä puoli Nordnetissa on se, että tilin avaaminen ja ylläpitäminen on täysin ilmaista, minkä lisäksi rahan siirtämisestä suuntaan tai toiseen ei peritä mitään kuluja. Nordnetissa voit avata jopa useampia arvo-osuustilejä, osakesäästötilin sekä talletustilin täysin ilmaiseksi, ja myös sijoitusvakuutuksen avaaminen on ilmasta, mutta siinä on kuitenkin muita lisäkuluja. Tämän lisäksi Nordnetissa myös kaupankäynti rahastoilla on ilmaista, joka on mun mielestä tosi tärkeää, koska rahastosijoittaminen on yleisin ja helpoin tapa sijoittaa. Mutta sitten jos lähdetään sijoittamaan pörssilistattuihin tuotteisiin, niin niiden kohdalla peritään paikoitellen jopa todella korkeita kuluja, ja tämän takia mä itse sijoitan Nordnetissa lähinnä indeksirahastoihin sekä suomalaisiin osakkeisiin, jota esimerkiksi nuo eurooppalaiset sijoituspalvelut ei tarjoa. Tietenkin rahastoista sit rahastoyhtiöt perii vuosittaisia hallinnointipalkkioita, mutta tässäkin kohtaa Nordnetillä on ässä hihassaan, nimittäin useammissa Nordnetin omissa indeksirahastoissa toi hallinnointipalkkio on pyöreät 0%, ja näistä suomalaisten keskuudessa suosituin on Helsingin pörssiin sijoittava Suomi-indeksi, ja omastakin salkusta Suomi-indeksi on löytynyt ihan alusta alkaen. Mutta sitten taas osakekaupassa Nordnetin hinnasto vaihtelee eri pörssien välillä, ja tässä nähdään nyt hinnastoa Helsingin
Helsingin pörssin osalta. Ja niin kuin nähdään, niin mitä enemmän sä käyt kauppaa, niin sitä halvemmaksi se sijoittaminen tulee. Ja tonne kalleimmalle tasolle sä joudut siinä kohtaa, kun ostoja kuukaudessa ei ole yhtään. Ja tässä kohtaa esimerkiksi Helsingin pörssin osakkeisiin sijoittamisesta peritään jopa 9 euron kaupankäyntikulu. Ja ehdottomasti Nordnetin huonoin puoli onkin juuri sen suuret kulut osakesijoittamisessa. Esimerkiksi yhdysvaltalaisiin osakkeisiin sijoittaessa kulu on korkeimmalla tasolla minimissään 15 euroa, kun monissa eurooppalaisissa palveluissa voi osakekauppaa käydä 1 euron tai jopa pienemmillä kuluilla. Uudet asiakkaat pääsee kuitenkin halvimmalle tasolle ekan 2 kuukauden ajaksi Helsingin pörssin osakkeella kauppaa käydessä, joten tämä kannattaa pitää mielessä, jos osakesijoittaminen kiinnostaa. Sitten monia mietityttää sijoitusten kohdalla tietenkin myös verotusasiat, ja Nordnetin palvelun käyttäjille verotuksen hoitaminen on todella helppoa, koska Nordnet tekee automaattisesti ilmoitukset sun tekemistä kaupoista verottajalle. Sijoittajan vastuulle jää siis vaan maksaa mahdollisista sijoitusvoitoista verot, ja osakesäästötilin kohdalla vero myös peritään automaattisesti tililtä nostettavasta summasta, joten siinä kohtaa sijoittajalla ei ole lainkaan hommaa. Mutta kannattaa kuitenkin muistaa keväisin tarkistaa verottajan esitäytetyt veroilmoitukset, koska virheitä tämmöisissä ilmoituksissa voi aina sattua. Nordnet on siis erittäin kattava ja helppokäyttöinen sijoituspalvelu, jossa pääsee sijoittamaan monenlaisiin sijoituskohteisiin helposti. Osakkeiden ja ETF-rahastojen lisäksi Nordnetista löytyy myös indeksirahastoja, joissa hallinnointipalkkiot voivat olla jopa pyöreät 0%. Mulla itselläni on positiivisia kokemuksia Nordnetin palvelusta jo yli 6 vuoden ajalta, ja tarkoitus on jatkaa tämän palvelun käyttöä myös tulevaisuudessa. Nordnetin kulut osakekaupankäynnissä voi kuitenkin nousta todella korkeiksi, joten osakesijoittamiseen pienillä summilla tämä ei ole paras sijoitusalusta, ja tämän lisäksi Nordnetin valikoimasta voi uupua kokeneempien sijoittajien kaipaamia sijoituskohteita. Mutta aloittelijalle palvelu on kuitenkin todella hyvä vaihtoehto sen halpojen indeksirahastojen ja helppouden johdosta. Ja jos Nordnetin palvelu kiinnostaa, niin tuolta descriptionista löytyy mun mainoslinkki, jolla voit aloittaa tilin luomisen vaikka heti, ja käyttämällä sitä sä tuet mihin sitä säästäis kanavaa.